vanhempi konstaapeli Tuppurainen Suomen poliisivoimista. Hyvää päivää. Tässä teidän korolassanne on jotain vikaa. Aloittaa. Takana ei ole kuin vanteet. Ja Wunderbaumi tuossa peilin alla heikentää näkyvyyttä. Auton melutaso on aivan liian korkea. Eikä teidän korollanne ole edes katsastettu. Mennäänpäs tonne autoon. Me ammattikoulun siellä ammatin saat. Sen jälkeen voi tehdä niin ihan mitä vaan. Vaikka nostaa työkkerin, tiskiltä rahaa, ostaa Wunderin ja lisätä Corollaas vaan. Siellä voi pukeutua ihan niinku haluu. Ei haittaa vaikka nenästä vähän räkä valu. Nappiverkkarit on päivän hittiä. Löysät housut on hinttareiden sittiä. Muistakin pitää ekoasi yllä. Saat toki kuunnella meitä kyllä. Kunhan vain soita tarpeeksi luja, et sanoista ei ymmärtäis kukaan. Sullehan ei riitä mikään pikku vahvari, sellaisia käyttää vai lukiopoika runkkari. Sullahan on Corollassa nostettu perä ja levikkeet joille ei muut vertoja vedä. Eik sul ollu joku tyttöystävä Maija? Vai oliks se sittenkin joku vittu raja? No ikä silloin ainakin 12 vasta. Onko kiva taluttaa kadulla lasta? Iltaisin sä ajat kylällä rinkiä. Hei jätkä, saaks mä antaa sulle vinkin? Samalla pensalla aestit vaik kuuhun. Vois tosta pala köyttä itää hittees puuhun. Ai mut sähän esität kingiä. Siksi haluut viettää kylällä rinkiä. Yrität saada kytis alaikäst mimmi. Jos ei onnistu, laittaa soimaan lisää himmiä. Nyt lähtee autosta isompia ääniä. Sori mut sua ei voi ku sääliä. Nyt ainakin kaikki sut näkee. Jopa silloinkin ku Corollas hyytyy mäke, joo. Tervetuloa, minä olen psykologi Andersson. Teillä on tällainen niin sanottu Corolla-syndrooma. Se johtuu lähinnä liiallisesta pilluringin ajamisesta. Muuten onko teillä pillua? Jaa. No, minä suosittelen, että hankitte sellaisen. Niin tähän itse syndroomaan meillä on sitten 2 hoitovaihtoehtoa, eli joko ammattikouluun tai lobotomia. Molemmilla saadaan kyllä ihan sama vaikutus, että saat itse valita. Amis on kaiken taidon kehto, siepätetään, kirjoittamaton ehto. Se, mikä tekee susta kovemman jätkän, on se, kuka käärii tiukemman sätkän. Jos kadulla kävelee lukiolainen vastaan, se on varma, että Amis pyrkii saamatta. Lukiohintit on täysin perseestä, yläastel kaverita, no se sitä erhe. Amishan muokkaa täydellisiä aivoja, saman tulokseen pääsee valitsen lobotomia. Älykkyys osa määrän hipokengän numero, sehän ei haittaa sitä kovempihan on. Heikimmat valitkaa siis amisjätkä, niiden käsissä käännetyn sätkä. Niiden aktikin kestää puoli minsa, ikuisuus prokkispa Corollas vahaa. No niin, se on taas konstaapeli Tuppurainen, hyvää päivää. Tässä teidän Corollassa näyttäisi olevan edelleen vikaa. Se ei ole edelleenkään rekisterissä. Puoletapas tuon alkometriin. Hyvä. Annappa se koskuluvun. Kiitos. Näyttäis 3,5 promille.